seitsemäs häkki ja tästä lähtee terävästi. Borgström katselee tässä syöttöpaikkaa, hakee viivalle Lyytinen ja Lyytinen kääntää toiselle puolelle ja kohta tulee sitten uudestaan Lyytiselle ja tästä lähtee raudanluja lyöntilaukaus ja sinne herättää IFK tasoittaa ylivoimalla yhteen yhteen Joonas Lyytinen maalin tekijänä. 25 sekuntia jäljellä, kiekko tulee Koivulalle, Koivula pelaa, siinä on paikka ja siellähän se on! Lopulta myöskin, tulihan se sieltä kun pot... Siinä on hyvä esimerkki, kiekko tulee viivaa tuolta toi. Niin pakki käyttää saman tien toi linjaa auki, tuolta tulee ja saman tien käyttää. Turhaa odotellaan tai otetaan haltuun tai ruvetaan liikkoon, koska blokkaavat pelaajat tehtiin yleensä väliin. Erittäin nerokas ratkaisu Laaksolta. Saman tien tuikkaus ja siellä on trafiikkia ja Henrik. Tovi sitten ja kolmatta ottelua mennään, kun Borgströmin laukaus menee tunneleista sisään. Ja siinä on tämän ottelun ensimmäinen maali. Henrik Borgströmin liigauran toinen maali vie IFK:n 1-0 johtoon, kun 3.45 on ottelun avauserää pelattu. Borgström oli sivussa. Tiistain Jukurit kamppailu tulee jälleen takaisin ja ottaa paikan tuosta IFK:n kolmosen keskeltä. Ja laukoo nyt tämän ottelun ensimmäisen maalin ja kauden toisen osumansa. Tilanne lähtee tästä Joonas Lyytisen kautta. Sen jälkeen Elis Hede pelaa keskustaan. Ja Borgström laukoo Aittokallion tunneleista kiekon sisään. Ja saman tien Ari-Pekka Selin ottaa omaa. Sitä on vielä 15 sekuntia vajaat jäljellä, kun Ville Leskinen kiekossa. Sitten Borgströmin seuraava paikka, kiekko on maalissa. Se on 3-0 ja IFK on ylivoima onnistuu. 5 edellistä ilman maaleja, mutta nyt sitten Henrik Borgström napauttaa 3-0 ja tekee tämän illan toisen maalinsa. 9-0-3 pelattu ottelun toista erää. Borgströmille se on myöskin kauden ensimmäinen osuma ylivoimalla. Joten 5 ottelun kirous IFK:n osalta päättyy nyt tämän ottelun ensimmäiseen ylivoimapeliin. Siitä Ville Leskinen tarjoaa ja sieltä Aittokallion varusteiden kautta se vain ässien kannalta. Harmittavasti lipuu maaliin, hyvin painii Teemu Talberi tuolla maalin edustalla. Leskisen lisäksi mä maskia tehnyt Teemu. Lähtee sinne, erinomainen peli puolustajien välistä ja siitä matala laukaus 5-0. Borgström, joka on urallaan myöskin NHL:ssä jo esiintynyt. Florida Panthersin paidassa teki maaliskuussa 2018. Tämän Heljanko kiekko on hetken siellä maaliverkoissa. Heljanko keskusta, loistopaikka! Henrik Borgström aivan vapaana, parhaalla paraatipaikalla. Kiskaisee suoraan syötöstä kauden 5. maalinsa. Ja IFK johtaa jälleen 2 maalilla. Ainoastaan reilu minuutti TPS:n 3-2 kaverusmaalista. Henrik Borgström niittaa kiekon tänään 4. kertaa Andrei Karejevin selän taakse. Joten Henrik Borgström 3 maalittoman ottelun jälkeen palaa jälleen maalien tielle. Kauden 5. maali, se on komea. Rasmus Heljangolle tästä syöttöpiste, joten Heljanko jatkaa piste per peli tahdilla. Tänään Heljangolle 20-vuotiaalle hyökkäjälle kauden 3. ottelu ja 3. tehopiste. Nyt kasassa Heljangolla tehot 1+2. Heljanko, Jääskä, Borgström olivat hyökkäistä IFK:lta kaukalossa tässä vaihdossa. Samaan aikaan myöskin HPK joutuu puolustamaan uudelleen, niin sitten tulee seuraava paikka. Ja siitä iskee sitten IFK kavennuksen, kun vain 26 sekuntia ennättää ottelun toinen erä vanhentua. Siinä vahvasti ja väkevästi tulee joukkueen sentteri Henrik Borgström ja tekee kauden 6. maalinsa. Eli erittäin vahva esitys IFK:n ykköskentälliseltä ja Borgströmin kauden 6. maali syntyy siitä maalin edestä. 16 ottelu hänelle ja tehopinnat nyt 6+2. Siinä tuli jo ensin Sallisen hyvä veto ja sen jälkeen Saarisen vahva karvaus. Ja tässä näkyy juuri, kuinka HPK ei saa kiekkoa haltuunsa ja sitten unohtuu Borgström täysin vapaaksi. Ja nyt on helppo työ viimeistellä ohi Eetu Laurikaisen 1-2. IFK saa loistoalun tähän ottelun toiseen erään. Borgström, joka 4 edestä kautta pelasi tosiaan pois Amerikassa viime kaudella Floridassa käyttämään tuota parasta avuaan. Pelaa Borgströmin vapaaksi ja Borgström nousee sieltä ja uittaa kiekon reppuun kyllä. Borgström tekee toisen maalinsa tässä ottelussa IFK ylivoimalla 4-3 johtoon. Siinä pääsee Kousa tulemaan vahvalla hyvällä luistelulla ja kun HPK pelaaja vielä kompuroi keskialueella, niin Borgström pääsee laidassa tulemaan ja uittaa sieltä Laurikaisen jalkojen välistä
ottelun toisen maalisen ja kaiken kaikkiaan 7. maalinsa tässä tällä kaudella. Ja IFK 4-3 johtoon, kun 9.46 ottelun kolmatta erää on jäljellä. Tästä lähtee liikkeelle vielä. Näette, kuinka Kousa tulee voimalla tuolta. Ja siinä pakka repeää pahasti. Ja nyt tulee fiksu ratkaisu Borgströmiltä, kun hän pistää tuolta puikoista sisään. Ja IFK:lle 4-3 johtoon. Ja nyt nähdään sitten, kestääkö IFK johdosta on edessä. Karjalainen, Borgström, aika hyvän näköistä. Nyt on IFK pelaaminen ja sitten loisto passi kerta kaikkiaan. Ja sieltä iskee sitten Miro Karjalainen kauden kolmannen maalinsa. No niin, iso poika tulee sieltä maalinteko paikalle. Siinä oli IFK:lla semmoinen hurlumhei vaihto ja Miro Karjalainen tekee. Taitaa olla muuten peräti jo neljäs maali tällä kaudella, niin kuin onkin. Eli sieltähän löytyy seuraava maaliruisku IFK:n puolelta. Löytinen on tehnyt 11 täysosumaa puolustajan paikalta. Nyt on Karjalainen tehnyt jo 4. Ja pitää muistaa se, että Kousa on tehnyt 3. Joten kyllähän sieltä maalitekoporukkaa löytyy. Mutta olipa hienosti rakennettu kuvio. Ja Karjalainen unohtuu täysin vapaaksi. Vielä kerran näkee. Tämä on kyllä historiallinen hetki nimittäin. Kelle Kuuselan edestä edelleen ei edes. Sallinen tuleeko itse? Ei tule. Suhonen pistää ovet kiinni, mutta siinä paikassa on Henrik Borgström ja numerot tasan 1-1. 17 minuuttia pelattu ottelun avauserää, kun IFK tasoittaa Henrik Borgströmin kauden 8. maalilla 1-1. Nyt uinahtelee vähän Tapparakin puolustustilanteessa ja siitä pääsee Borgström oikeastaan aivan avoimesta paikasta sitten lakaisemaan kiekon sisään. Ja tästä tuo rakentuu. Jere Sallinen tekee siihen vahvan esityön ja lähtee itse tuohon puskemaan. Suhonen Kuusela puolustavat tämän, mutta sen jälkeen on 4 miestä aika nipussa. Ja Borgström kiittää 1-1. Jere Sallinen ja Jesse Saarinen saavat Borgströmin kauden 8. osumaan syöttöpisteet. Borgströmhän pelasi eilen. Leskinen kiekkokin pysyy mukana, hakee maalin eteen. Borgström tekee tilaa ja siellä on jälleen seuraavasta vaihdosta IFK 4-1. Henrik Borgström maalin tekijänä ja kauden 9. IFK on tehotilaston kärki ja rannelaukaus Borgströmillä on erinomainen. 20. ottelu. Liigassa Borgströmillä, joka nimenomaan liigadebyytin teki tämän iltaista vastustajaa KK:ta vastaan. Peräkkäisessä vaihdossa IFK karkaa jo 3 maalin johtoon ja katsokaa, kuin rannelaukausten erikoismies näyttää, mitä on kova ranne. Ja se on tällaista. Erään Borgström aloittajana ottaa aloitusvoiton, on voittanut mielestäni kaikki aloitukset tähän mennessä. 3-4 ei anteeksi, siellä oli eri miehet ja sitten on kiekko verkossa, kyllä, aloituksen jälkeen. Ja IFK siirtyy ylivoimalla 1-0 johtoon Lahdessa, kun avauserä on jäljellä 12.43. Ylivoimamaali Vileen pois rangaistusaitiosta ja maalintekijä on kapteeni Jere Sallinen, joka siirtää vieraat 1-0 johtoon. Tuossa tuo tilanne vielä Borgströmille, laukaus, irtokiekko tulee Patrikaisen torjunnasta suoraan siihen, napsahtaa Salliselle. Uudestaan Kousa. Ja viivalla Kousa vinkkaa sillä päällä, että tehdään paikan vaihtoa. Sen jälkeen Leskinen, Kousa. Vähän ajatusta jatkuvasti tuntuu olevan mukana IFK:lla tässä ylivoiman pelissään. Ei meinaa paikkoja oikein löytyä. Kousa minuutin verran IFK:lla kuitenkin YV:tä aikaa. Nyt tulee Kousa ja ampuu maalin. Siinä näyttää Kousa sitten suoraviivaista mallia tästä ylivoiman pelaamisesta. Hän on aivan eliittiä näissä ylivoimatilanteissa. Ei oikein meinaa syöttöpaikkoja löytyä sellaisen kuvion kautta. Niin sieltä tulee sitten Mikko Kousa, 32-vuotias. Kiekollinen loistava ylivoimapuolustaja. Iskee tämän kauden 4. maalissa. Ja siitä tasoittaa pelin 4-4. Tästä vielä uudestaan pitkään ja harkiten IFK tätä tilannetta rakentaa. Hyvä maski on siellä edessä. Jääskä tekee tuon näkymättömän työn maalin edustalla. Ruusu joutuu sieltä kuikkimaan, että mistä kiekko on tulossa. Ja Kousa pääsee ylivoimaan nyt tässä pelaamaan ja lähtee rauhassa pelaamaan siinä nyt 3 pelaajalla erittäin ahnaasti. Myöskin KK peittää nuo laukaisupaikat. Oksanen, Suuronen, Tuulola hyvin pienessä tilassa, kun IFK tulee tuohon maalin eteen. Nyt on Lessisellä loistopaikka ja hieno maali. Siellä on todella hieno maali, jonka pääsee iskemään Jere Sallinen. Ja se on kauden 11. maali Salliselle. Näyttävä hieno maali. Ja IFK ylivoima pääsee jatkumaan. Joukkueen kapteeni iskee siinä todella hienon kuvion päätteeksi. Yhden Bratströmin sinälle 2 sanaa. Ja IFK kaventaa 2-1.
Viime kaudellahan Salinen teki 22 maalia, nyt tuli kauden 11 maalia. Todella komean kuvion päätteeksi. Siinä Leskinen valtaa vielä syöttää, niin kuin näette. Ja siinä saa pommittaa Salinen lähes tyhjään pesään. Ja numerot KK:lle toki vielä 2-1, mutta muistetaan se, että puolitoista minuuttia oksia on. Borgström tulee irtokiekkoon. Hänet takataan irti kiekosta. Borgström, joka yleensä näissä aika vahva, tulee röykkäästi, ujuttaa sinne takakulmaan. Ja käykö kiekko maalissa? Kyllä se siltä vaikuttaa, että kiekko käy maalissa. Henrik Borgström tulee väkivahvasti tuolta esille kulmasta ja ujuttaa sinne takatolpan juureen kiekon. Ja IFK siirtyy 2-1 johtoon. 10. maali tällä kaudella Henrik Borgström. Floridan ensimmäisen kierroksen varaus, 2016 23. pelaaja. 58 NHL-peliä on Henrik Borgströmillä takana. Tästä se tulee vielä. Ensin häviää tuon kamppailun, sen jälkeen irtokiekon kaivaa. Sieltä tulee ja ujuttaa sieltä takatolpan juureen. Siinä tapparapelaajat nopeasti kieltä kiekkoa ja ottavat poiskin, että se ei olisi käynyt siellä, mutta kyllä se sinne menee. Ja se on sillä selvä. Se on 2-1 taululla. Henrik Borgström maalin kiekon ränniin. Enää 15 sekuntia on KK:lla alivoimaa kestettävänä. Ville Leskinen. Tiistaina upeat esityö tuohon Alex Broadhurstin tekemään voittomaaliin. Ja tässä on uusi esityö. Leskinen tarjoilee. Jere Sallinen puttaa siitä maalin edestä tämän kauden 12 maalinsa. Ja IFK siirtyy ylivoimalla 1-0 johtoon. Ainoastaan 4 sekuntia jää Aleksi Ainalin kärsimää 2 minuuttista jäljelle, kun IFK:n ylivoima se onnistuu jälleen. Jere Sallisen kauden 12 maali ja koko kauden 6. ylivoimalla. Jälleen upea syöttö Ville Leskiseltä, joka jatkaa piste per pelin tahdilla. Täysin vapaa. Näppärän näköistä pelaamista tällä hetkellä IFK:n kahdelta ketulta, kun Borgström nousee maalin eteen. Ai, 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 mikä maali! Henrik Borgström 3-1 ja hienoja maalien ilta jatkuu Helsingin jäähallissa. Siitä jälleen materiaalia liigan maalikoosteisiin. Henrik Borgströmin tämän kauden maali numero 11. Se on kyllä jäätävän komeaa katseltavaa. Täysin vapaaksi IFK on täksi kaudeksi Pohjois-Amerikasta siirtynyt hyökkäjä. Unohdetaan KK-maalin eteen. Ja lopputulos se näkyy tulostaululla. Siitä kiekko jalkojen välistä ohi Joona Voutilaisen. Voutilainen makaa siellä molemmat patjat jäässä. Ei pysty tätä ujutusta pysäyttämään, vaikka taitaakin saada hieman varusteitaan väliin. 11.27. Ottelu toista erää pelaamatta. IFK 3, KK 1. Täksi kaudeksi liikaa palannut sentteri johdattaa Löfqvist. Leskinen ja Sallinen nostaa! Nostaa ylänurkkaan IFK johtoon! Jere Sallinen maalin tekijänä ja ottelun päätöserän 3. minuutilla. Sallinen onnistuu maalin tekemään kauden 13. Jere Sallinen eilen onnistui maalin tekemään, onnistui myös tänään kaikista hyökkäjistä eilen peliaikaan Nudiksella. Henrik Borgströmin aloituksesta homma lähtee liikkeelle ja Salliselta juuri kysyin, erotaanko haastattelussa Borgströmistä, että mitä mieltä on omasta sentteristä, ennen kaikkea tämän ykköskentällisen kemioista. Ja tässä on sitä juuri oikeanlaista kemiaa. Liikaan täksi kaudeksi numero 95 Henrik Borgström. Alkukohdasta paljon loukkaa, kun on ollut pelaaja. Nyt tulee loistopaikka ja siitä tulee myöskin avausmaali IFK:lle. Siinä tulee Ville Leskinen, joka kumauttaa siitä, kun tarjoilua tulee, niin kauden 8. täysosumansa. Siinä vähän tulee sekoilua Sportin puolustussiniviivalla ja Leskinen pääsee kiekkoon. Ja kova maalintekijä kun on, niin pyyhältää kiekon reppuun. Ja näin, kun 11.09 ottelun ensimmäistä erää on jäljellä, niin IFK siirtyy 1-0 johtoon. Tässä vielä uudelleen sama tilanne, niin kuin näette, niin tuossa on Sportilta todella äärimmäisen huonoa pelaamista omalla alueella. Ja niinpä siinä pääsee IFK-pelaaja väliin ja Ville Leskinen viimeistelee vuoren varmasti ohi Niko Ohisen Hovisen 1-0.
Putin ja Leskinen taitavasti siihen Borgströmille. Ja Borgström menee keskeltä, kun pääsee ja tulee loppuun saakka. Ja Sallinen pääsee sieltä syöttämään ja kiekko on repussa. 2-0 IFK:lle, 6.28 erää jäljellä. Siinä tulee vähän tuollainen onnen kantamoinen, mutta siinä nyt kaverit avasivat kyllä portit kuin konsanaan Moskovan kisoissa. Borgströmille tulla tuolta keskeltä, Jere Sallinen pyyhkää siihen kiekkoa maalia kohti ja tekee siinä kauden 14 täysosumansa. Joukkojen paras maalitekijä tässä, tuo erikoinen tilanne tulee vielä uudelleen. Hyvä hyökkäys, mutta katsotaan kuinka Borgström pääsee keskeltä tulemaan. Ja sen jälkeen tuo syöttö ja Sallinen, ai sentään, siinä käy todella huono munkki nyt sitten Stuart Börssille, jonka mailasta kiekko menee reppuun. Joten IFK 2-0 johtoon ja Jere Sallinen maalitekijänä kauden 14 maalillaan. Sille ei Hovinen voinut mitään, kun se muuttaa. Teemu Talberg, ja tässä tuo tilanne vielä tulee ja Arska panee viiltävän analyysin siitä. No joo, hyvin Borgströmi tuo kiekon alueelle suojaa erittäin hyvin keskellä. Saa tungettua yhdellä kädelläkin ton kiekon kousalle. Sinne laitaan Ville Leskiselle. Sieltä tulee Byström väliin ja saman tien pyörällä painaa sitten Borgströmin perään sinne. Ja ollaan ensimmäistä kertaa Kärppien alueella. Kiekko viivalle. Bernhard roikku tulee ja sinne menee! Siihen pääsee Jere Sallinen väliin ja IFK siirtyy ottelussa. Yksilöä joutuu, kun 25 sekuntia näyttää peliä kulkea. Sieltä pistää David Bernhard viivalta. Joukkueen kapteeni Jere Sallinen pistää siinä sitten soittimensa väliin. Ja siellä kiekko on repussa ribarin takana. Ja kylläpä saa IFK valtaisan lähdön. Suorastaan hekumallisen lähdön tähän otteluun. Saman tien mennään myöskin katsomaan tuota Sallisen maissa sarjoissa. Vielä kerran sama tilanne uudestaan. Borgströmin aloitus pyyhkäisee kiekon siihen, niin sitten lähtee Lyytisen veto ja siitä irtokiekko. Ja nopeasti käyvät Sallisen kädet. Ja näin alkaa myöskin ykkösyrkki päästä vauhtiin. IFK johtoon 2-1. Joten aika moista ilotulitusta. Ensimmäiset vajaa 12 minuuttia, toivottavasti pikemminkin reippaat 11 minuuttia ovat olleet. Tässä otetaan hetki aikaa, tässä lähtee vielä IFK:n hyökkäys, muuttiin avaa sen tuonne Osten ja taklataan. Ja sen jälkeen Borgström ajaa vyörymällä tuonne maalin edustalle ja sivaltaa siitä kiekon ohi rämön. Otetaan vielä vähän eri kulmista, niin katsotaan, että mitä tuossa oikein tapahtuu. No ei tuossa nyt pitäisi olla mitään epäselvää. Hän sivaltaa ilmasta kiekon reppuun ja ei ainakaan tuon perusteella näytä missään tapauksessa, että olisi korkeamailla, mutta hän on kyllä maalivahdin alueella, se on selvä asia. No niin, nyt jälleen arvaukset sikseen ja katsotaan mikä on tuomio. Sieltä hän tulee välistä ja jysäyttää kyllä kieltämättä komealla lyönnillä kiekon reppuun, mutta saapa nähdä, kestääkö tuo ilo sitten loppuun saakka maalivahdin alueelta. Tässä huomataan, Lundeli tulee tuolta noin. Saa vähän poikittaista mailaa aukeaa siitä neljän keskeltä, koska tuo alimmainen pakki, mikä tuolla on, niin sen keskittyminen menee Lundeliin. Erittäin hyvin Borgström oivaltaa tuon linjan tuosta sisään. Ups, joo. Kaksi maalia nyt tämän 5 minuutin rangaistuksen aikana. Toki aina bronssimitalit kauden päätteeksi. Runkosarjan kolmonen on myöskin loppusijoituksissa kolmonen.